tilanteen erinomaisesti ja 2-0 vastaan Blues tulee alivoimalla. Sallinen pöysti, Sallinen ja vielä kiekko yli mahlista. Heijaa, siinä namutellaan. Lauantai karkit jaetaan jo perjantai-illassa. Jakajana pöysti, Salliselle avopaikka ja kiekko vielä yli maalista. 2-0 vastaan alivoimalla. Sallinen pöysti. Siitä pöysti Tarja vetää vielä vähän vettä pois korvasta ja katsokaa miten hienosti pääsee liukumalla Lasse Kukkonen siihen. Hei, se täytyy tehdä vähän erilaisia juttuja. Mä oon tykännyt sitä, se on ihan hyvä tommonen. Syöttölinjan väliin ja tästä syystä tuota laukausta ei Sallinen enää kunnolla saa aikaan. Vähän käsillekin semmonen hapotusreeni, jota tulee ehkä vähän vähemmän tehtyä. Erinomainen peli Kukkoselta, tässä se näkee. Katsokaa mikä pelastus Lasse Kukkoselta. Mä oon tykännyt sitä, se on ihan hyvä tommonen. Vähän käsillekin semmonen hapotusreeni, jota Erinomainen peli Kukkoselta, tässä se näkee. Katsokaa mikä tulee ehkä vähän vähemmän tehtyä. Jota tulee ehkä vähän vähemmän tehtyä. Aaltonen, Kokka viivalla, sinne lätty, sitten Aaltonen. Pelaa nopeasti maalin eteen ja Lasse Kukkonen naulaa jälleen siitä maalin edustalta numerot 5-0. Ja kyllä on hurja tämä Kärppien ylivoima. 3. ylivoimamaali tähän iltaan. Kiekko tulee viivaan, siitä Kokka pelaa Kukkoselle. Kukkonen takaisin Kokalle. Kokka Aaltoselle, hyvin liikkuu kiekko. Ja sitten tulee 3-1 ja sen ohjaa maalin edustalta. Kärppäkapteeni Lasse Kukkonen. Hienoilla poikittaisyötöillä kiekko liikkui Kärppien ylivoimassa. Ja sen jälkeen B-pisteiden väliin siihen keskustaan ja siitä ohjaa kärppäkippari Lasse Kukkonen pelin 3-1. Ja Kärppien murhaava ylivoima tuottaa jälleen tulosta. Kärppien ylivoima ennen tätä ottelua oli jo toiseksi parasta ja nyt tulee toinen ylivoimamaali. 30. Ihan hyvä setti ja tulee ihan hyvä fiilis itselle siitä. No. Juha-Matti Aaltonen on toisella puolella. Maxwell yrittää siitä kiemurilla ja kiekko on lopulta maalissa. Sieltä tulee 6-2 Kärppien illan 3. ylivoimaosuma. Ben Maxwell maalille ja Lasse Kukkonenkin tulee ja näin lähtee sitten Lilan Irving maaliltaan. Pois, hän saa tarpeekseen tästä illasta, kun Kärpät iskee ylivoimalla 6-2 ja Lasse Kukkonen viimeisimpänä taitaa siinä kiekossa olla, kun ensin Ben Maxwell syöttää Aaltoselle. Kukkonen jälleen tuossa keskustassa, tekeekö Kukkonen vielä hattutemppu tähän iltaan? Kyllä tekee! Ihan hyvä setti ja tulee ihan hyvä fiilis itselle siitä. Lasse Kukkonen tekee hattutempun. Hattrick pamahtaa sieltä kärppäkapteeni Lasse Kukkoselle maalin edustalta. Ja ei nyt kyllä sellaista historiakirjoja Nyt tietenkin on hyvä mahdollisuus tässä kun homma natsas niin, että juniorille sillain terveisiä, että kun jaksaa reenata. Se on semmonen noin 1,5 tuntia ja sitten on normaali punttipäivään kuuluu. Muistaa hoitaa kahklan ulkopuoliset asiat ja syö hyvin ja se on semmonen noin 1,5 tuntia ja sitten on päästä nostelemaan normaali punttipäivään kuuluu. Nyt tietenkin on hyvä mahdollisuus tässä kun homma natsas niin, että syö hyvin ja se on semmonen noin 1,5 tuntia ja sitten on ihan hyvä setti ja tulee ihan hyvä fiilis itselle siitä. Oikein, niin liikkuu monipuolisesti, niin sitten voi joskus homma natsas niin, että kannua ja nauttimaan koko Suomen kanssa juhlista, että toivottavasti ihan hyvä setti ja tulee ihan hyvä fiilis itselle siitä. Niin hienoja jätkiä täällä, että... Hienoja jätkiä. Missä vaiheessa te tänään hiffasitte, että nyt se tulee? Kannua ja